Olenko ymmärtänyt, että joudut äitisi asioissa, joka asuu aivan toisella paikkakunnalla, niin hoitamaan hyvin paljon sellaisia asioita, jotka kuuluisivat yhteiskunnan palveluihin? Tavallaan mut velvoitetaan siihen, että vaikka mä asun Helsingissä ja on välillä sellaisessa keikkatyössä ja sellaisessa niin kuin epämääräisessä työsuhteessa ja itsekin sairastan, että mun pitää lähteä Helsingistä tosissaan Haminaan sitten vaikka päiväseltään niin jonkun tällaisen kaavakkeen takia. 143 kilometriä eestakaisin ajaa päiväseltään. Se meillähän on olemassa sellainen lainsäädäntö, että tietyn ikäisille ihmisille, ikäihmisille, kartoitetaan tämä niin kuin palvelukartoitus, tehdään ja sitten yhteiskunta niin kuin antaa ne palvelut, joko osittain maksullisina, riippuen tietysti ikäihmisen taloudellisesta tilanteesta. Onko sun äidillä muuta välinettä kuin tällainen? Ei, sillä on sellainen vanha simpukkapuhelin, mistä se ei melkein näe niin numeroita. Että ihan on tavallinen puhelin. Joo. Eli joudut myös tässä suhteessa olemaan apuna, että pystyy hoitamaan. Joo. Pystyykö kaikkia asioita hoitamaan niin kuin omaisen taholta, mitä netissä hoidetaan? Ei pysty, kun ei ole älypuhelinta eikä mitään sellaisia koodeja, niin enhän mä pysty seuraamaan hänen niin kuin Kela-asioitakaan. Että ne pitää tehdä ihan ennenaikaisesti paperilla. Aivan, ja joka on ilmeisesti korona-aikana aika hankala. On, sulla pitää olla kotona, pitäisi olla skannaukset ja printerit. Ja... Tämä koronahan on vaikuttanut meidän terveydenhuoltoon aika paljon. Niin onko sulla tullut viivästyksiä niin terveydenhuollon palveluiden saannissa? Siellä se hampaassa neula tököttää vieläkin, että vietetään kohta parivuotissynttäreitä sen toimenpiteen osalta. Ja sitten kun on tämä synnynnäinen sydänvika, niin mä en ole tavannut mun kardiologeita niin kuin kahteen kesään, että tulee ehkä nyt kolmas vuosi aloillaan ja sama nämä endokrinologiset ongelmat. Ja sitten kaiken näköiset paperit. Liitteet, muut saada aina niin kuin verkon kautta. Joo. Ja mitään ei voisi hoitaa niin kuin henkilökohtaisesti ja niin kuin paperilla. Joo. Tämä on niin kuin ihan väärä kehitys, että jos digitalisaatio tuleekin, niin pitää säilyä palvelut ikäihmisille. Meillä on mielenterveysongelmaisia ihmisiä. Meillä on työttömiä, joilla hyvä kun on rahaa tähän. Niin. Niin, ja niihin laskuihin, mitä siitä on. Niin, prepaidiähän monet käyttää niin, ihan sen takia, että kun ei pysty ottaa sitä liittymään. Joo. Niin, että tämä jo kehitys niin kun on sillä tavalla väärä, että tässä niin kun mun mielestä vähän niin kun sanotaan, että tuli on hyvä renki, mutta huono isäntä. Niin, ja niin kun tavallaan sitten kosketusta, ainoa kosketus meillä on johonkin älykännykkää. Niin kuin terveydenhuollossakin on menty siihen, että tuntuu tässä, kun nyt on sairastanut tämän toistakymmentä vuotta niin kuin aktiivisesti, niin huomannut, kun ne lääkärit tulee sinne huoneisiin, niillä on se iso robotti, mihin ne niin kuin näpyttelee niitä tietoja sieltä takaa, niin ei ne tuu sun luokse, ota sua kädestä kiinni, ota sit pulssi. Munkin synnynnäinen sydänvika oli selvinnyt siltä, se alkoi selvitä vasta 2008, kun ensimmäinen korvalääkäri muuten tarttui mun käteen. Niin siitä alkoi selvitä, että mitä sairastaa.